katsojat, tämä paikka, missä kävelen, on kauppapuistikko 38. Tässä edessäni on kauppapuistikko 40 ja sitten siinä on 42, 44, 46, 48. Kohta tähän paikalle tulee myös Veikko Laakso. Veikko Laakso on tehnyt aivan suuremmoisen muistelman. Hän on muistellut aivan sanatarkasti, kuka tässä talossa on asunut, heidän nimensä, heidän lapsensa, jopa heidän ammattinsa. Kaikki lähes yksityiskohtaisesti. Samaten kauppapuistikko 40, 42, pitkälle tonne katua alas asti. Näin yksityiskohtaisesti vaasalaisilla ei kai koskaan ole ollut mahdollista seurata tietyn ajanjakson tapahtumia. Kaikki asiat ovat aivan pilkun tarkasti. Uskomatonta. Hän teki tämän aivan omalla ajallaan ja sitten kun se valmistui, hän ensimmäisenä antoi sen minun käteen. Annetaan Veikko Laakson kertoa hieman tästä tapahtumasta. Eli mistä tämä homma oikein lähti liikkeelle? No, homma on lähtenyt liikkeelle siitä, että mä olin liittynyt Vaasa 400 piirin mukaan kokoamaan torikirjaa. Ja kirjoitin siellä sitten ja siellä keskustelumme aikana tuli hyvin esille, että minä muistin aika hyvin kaikkia vanhoja asioita ja porukkahan vaati sitten, että mun täytyy pistää ne muistiin. No, asia jäi hautumaan. Torikirjaan mä tein vanhalla systeemillä, tavallisella kirjoituskoneella oman tekstini, jonka sitten pätevämmät kaverit siirsi tietokonekielelle ja niin, että se voitiin painotaloon viedä. Sen jälkeen, kun homma oli kehittynyt niin paljon, että niin hautunut mielessä, että kyllä tässä pitää jotain tehdä, niin no, eihän se olisi tullut mitään kirjoituskoneella tehdä sitä juttua, vaan piti hankkia tietokone ja tekstinkäsittelyohjelma, käydä kurssit, kansalaisopistossa Mustasaares tekstinkäsittelykurssi. Ja sen jälkeen mulla tuli sopiva aika, kun olin veteraanien kuntoutusjaksolla 10 päivää Naantalin kylpylässä ja otin koneen mukaan ja pystyin siellä sitten vapaa-aikana kirjoittamaan tämän tekstin alkuun. Kotiin palattua luetin sitä ystävälläni Matti Kolppaselle, joka teki muutoksia ja ehdotti, että täydennä sitä kuvilla, että hänellä on hyvä valikoima postikortteja, jotka hän sitten lähetti tekstiviestinä ja sai sitä kautta siirrettyä ne sitten tekstin täydennykseksi ja loppujen lopuksi tuon muistikuvatekstin sitten siihen muotoon, että se oli niin kuin koottuna. Jos palataan tähän kauppapuistikko 38, missä nyt ollaan, niin siellä oli aivan yksityiskohtaista tietoa, että kuka täällä asuu, ketkä olivat heidän lapsensa ja mitä he tekivät, niin voitko kertoa tästä kauppapuistikko 38? Nyt tämä sama, että ketä täällä asuu ja mitäs? No, 38 oli sikäli tuttu, että mä itse olin asunut vuoteen 39 tuossa 40. Ja näin ollen, vaikka mä olin muuttanut korttelin päähän näistä, niin kaveripiiri pysyi tässä ja niin edelleen. Meillähän oli muodostunut semmoinen kaveriporukka. Itse käytimme nimeä Kängi. Käytetään muuten edelleenkin ja tavataan
aina merkkipäivinä. Ja siitä kängistä osa asui tässä kauppapuistikko 38 puolella. Siinä oli yksi hyvin tunnettu perhe, oli nämä Huhta-niminen perhe, jossa isä oli verhoilija, hänellä oli verhoomo, pitkä katu, 83 taisi olla viimeinen talo pitkällä kadulla, missä hänellä oli verhoomo. Ja lapsista pojat, Uule oli myöskin verhoilija, tai sai isältään verhoilijaopin, mutta hän teki päivätyönsä aivan muissa hommissa, mutta teki sivutöinä verhoustöitä. Sitten kuului näihin innokkaisiin jalkapalloilijoihin. Sivumennen sanottuna, että koko muu porukka oli innokasta urheiluporukkaa, mutta mä en kelvannut kyllä kuin jalkapalloottelujen takapiruksi, kun tuossa Palokadulla pelattiin jalkapalloa. Toisessa päässä ei tarvittu takapirua, kun se päättyi tiilitehtaan kadun päätyaitaan, että sieltä harvemmin pallot meni ylitte, mutta toisessa päässä piti olla takapiru. Muita tässä asuneita oli finnilät, joista niin voisi nyt mainita tämän ylietsivä finnilän. Mutta vanhin veli oli hänellä partionimensä oli Punteli. Koko perhe muuten innokkaita partiolaisia. Ja Punteli oli insinööri, muutti Etelä-Suomeen Helsinkiin, teki päivätyönsä siellä. Ja etsivä finnillä, hänhän oli Vaasan poliisilaitoksen palveluksessa. Sitten kolmanneksi vanhin veli oli myöskin innokas partiolainen. Mä en muista hänen etunimeään, mutta niin hänet muistetaan siitä, että hän oli toinen niistä kahdesta partiolaisesta. Toinen oli poliisidoktorin poika ja sitten oli tämä finnillä, jotka syksyisellä kanoottiretkellä hukkuivat tähän eteläiselle kaupungin selälle. Molemmat löydettiin myöhemmin, on haudattu yhteiseen doktorien sukuhautaan vanhalla hautausmaalla. Sitten oli Arvi Jaakko, joka oli sitten taas näitä minun ikäisiä kängikavereita. Hän asuu tässä kauppapuistikon varrella vieläkin, mutta tuossa vähän pohjoisempana. Hän on taas tehnyt päivätyönsä vesijohtoalalla putkiliikkeessä.